Moikka! Tällä videolla mä tuun asentamaan tai vaihtamaan tähän Brevikseen ratin. Ja tosiaan NRG:n ratti tulee, minkä mä tilasin tuolta Jimmy's Garagen kautta. Mut siinä oli kans semmonen tarina, että tällä hetkellä se NRG:n valikoima siis siellä on vähän semmonen, että pitää tiedustella etukäteen, että löytyykö semmoista. Koska tää mintun värinen ratti, mikä tähän tulee, minkä näette kohtapuoliin tässä videossa, niin NRG:ltä ei löytynyt enää sitä ja se valmistus oli lopetettu, mikä alkuun harmitti aika paljon, mutta sitten Jimmy bongas tuolla muualla sitten, että on myynnissä tuommoinen mintuverinen ratti ja hommas mulle toista kautta semmosen, koska mulla oli oikeasti tarve sellaiselle, että saa tähän auto teemaa vähän. Ja mä oon siitä erittäin kiitollinen, että se hoitui sitäkin kautta ja jakso nähdä niin paljon vaivaa siitä. Eli jos on ratille kiinnostusta, kannattaa kysellä, että löytyykö. On muitakin merkkejä valikoimassa ja kaikennäköistä muutakin kamaa löytyy. Kannattaa ihmeessä käydä tsekkaamassa. Mulla on pelkkää hyvää palautetta koko toiminnassa. Silloin se Kaari Mankelinkin mä lainasin sitä kautta. Ja ei siinä. Me mennään itse tämän asennuksen pariin ja katsotaan, miten se soveltuu tohon. Ja siihen tulee tosiaan tämän vakioratin tilalle tulee keskiö. Siihen keskiöön tulee sitten ratti. Ja tosiaan meillä on vastus sitten siihen airbagin liittimelle. Ja katsotaan mitä siitä tulee ja miten nämä osat niinku sopii keskenään tähän malliin. Et tää on nyt vissiinkin Lexus IS200 sen mukaan. Tää koko, tai siis tää keskiösetti tähän hommattuu. Ei mitään, lähdetään duunaamaan. Mutta tästä nyt näkee, niin toi alkuperäinen ratti on aika kulunut. Mutta joo, täältä nyt otetaan seuraavaksi noi läpät pois. Täältä puolelta tommonen suoja ja sieltä sitten irrotetaan tää bagi. Ja sen bagin takana sitten liitin ja sieltä otetaan sitten se mutteri pois ja sitten saadaan ratti veke. Ja tosiaan virrat kannattaa olla pois päältä nyt joku se aikaa siitä, että pääsee niin sanotusti nukkumatilaa toi järjestelmä, niin saa ton bagin sitten silleen varman päälle turvallisesti pois. Oikeaoppisesti siis pitäisi ottaa hakunapa vaikka irti ja sitten liitin ottaa pois, mutta otetaan riski. Tuolta löytyy torksipultti ja tosiaan tuolta löytyy kans ne 200 irti, ne lähtee toi bagi sitten tosta vetämällä pois. Eli se riittää, että ne löysää, koska siellä on semmoset holkit, mitkä pitää, niin tää lähtee sitten tällä lailla tästä irti. Tässä on tää äänitorven liitin. Ja sitten täältä tosiaan otetaan tuo bagi irti. Niin. Sitten meillä lähtee tää bagi tästä näppärästi irti. Sitten tosiaan täällä on tää mutteri tossa, niin se vedetään löysäksi. Sitten se mutteri on hyvä laittaa tähän päälle, kun tää ratti on vähän jäykkä, niin joutuu vähän nitkuttamaan tätä irti, eli nyt se on löysä. Koska muuten jos otat se mutteri pois ja nitkutat, niin sä voit saada siitä ratista hittiä tuohon päähän. Sitten otetaan toi mutteri pois ja ratti otetaan veke. Spiraalin asento pitäisi pitää samana, sitä ei saa muuttaa tässä vaiheessa tyylikierroksella, koska sitten jos sä laitat ratin kiinni ja sitten se spiraali on väärässä asennossa, niin se menee paskaksi, jos se kääntyy yli. HKB:n keskiö, tää on japanilaista laatua ja
ei ole mikään kopio, että on kans tätä Jimmy Skaragen kautta tilattu. Ja katsotaan, että miten tää nyt istuu tähän. Mä en tiedä, onko tällä liittimellä käytännössä ei ole mitään merkitystä, mikä tässä on. Tää on todennäköisesti joillekin napeille, mitkä tähän pystyy tai jos on jotain lisänappeja tähän. Täällä on toi jotain 3 nappia. En tiedä mihin käyttöön, mutta mulla ei ole tarvetta näillä, koska torvi tulee ratissa olevaan liittimeen ja tähän tulee vaan vastus siihen airbagille. Eli tässä on toi vastus nyt kiinni tuolla. Näistä suojataan ja teipataan tuohon kiinni. Ja sit kun laitetaan virrat päälle, hetkellisesti syttyy toi väkivalo tonne. Vähän on pölynen. Mutta no, tuolla se oli, se sammu. Eli laitetaan vielä auto käyntiin. Siellä ei ole mitään muuta kuin ovi auki ja käsijarrun merkkivalo ja sitten turvavyön merkkivalo palaa. Ja tää on nyt korkeiden säädöstä. Mulla ei ole noissa ajovalo-umpioissa enää korkeiden säätöä, koska niitä ei tarvii. Niin sen takia se herjaa tuolla. Mutta tämän vastuksen osalta kaikki on ok, niin jatketaan tästä eteenpäin. Laitoin tähän kanssa, ettei se nyt pääse liikkumaan tässä, kun epähuomiossakaan menisi, niin ei tarvii etsiä mitään spiraalia tähän. Suojaan nyt tän täältä. Eli nyt on tää vastus paketoitu tähän. Sit meillä on itse tämä systeemi tässä. Mä en käytännössä tarvii tällä hetkellä. En tarvii tätä, niin mä otan tän liittimen tästä pois. Ja sitten voi jättää tän tonne sisälle. Tää mötikkä jää tonne sisälle. Ja tosiaan noi tonne. Tän pystyy ottamaan tästä tän kehän vielä pois. Ja asennetaan tää vaikka eka. Täällä on tämmönen nuoli. Tuolla on tämmönen nuoli, niin se asennetaan ylös. Eli tässä spiraalissa lukee kans toi top. Nyt meillä on toi keskiö tuossa paikoillaan ja tosiaan noi liittimet sitten jää tonne sisälle kaikki. Tuolta tulee lävitse tää torven johto, niin tää tulee sitten siihen ratissa olevaan torveen. Ja se ottaa sen maista sitten sen merkin. Eli silloin kun se haluu soittaa torveen, niin... Mutta joo, tommonen ja sit siihen isketään ratti paikalle ja... Torven toi piuha kiinni. Ja tosiaan tuolta tulee nyt tänne toi piuha ja täältä toinen maihin. Ja sitten kun tää ottaa osumaan, niin se koskettaa maihin ja sitten äänitorvi soi. Nyt mä isken ton ratin tohon paikalle ja katsotaan sitten minkä näköinen siitä loppupeleissä tuli. Eli nyt kun on ratti asennettu, torvi toimii ja kaikki on kiinni. Ja nyt mä menen tosiaan kokeilemaan, että tää ratti osoittaa suoraan, kun mä ajan, ettei se on vinossa. Jos se on vinossa, niin sitten säädetään se keskellä. Mut kiitos kun jaksit katsoa videon ja laita peukku jos tykkäsit, laita kommenttia alle jos heräsi jotain mielipiteitä. Ja... Ei siis sen kummosempaa, mä käyn testaamassa. Se on moikka!